Jaha. Taas se aika viikosta, kun mun ihana vaimoni vetää siskonsa kanssa päiväkännit. Hei, älä moralisoi. Mun täytyy nauttia näistä hetkistä vielä, kun mä voin. No niin, mees nyt ennen kuin Krista hermostuu. Kiitos. Miten Jartsa voi aina olla myöhässä? Ei, mä soitan sille nyt. Siis me maksetaan pitkä penni jokaisesta tunnista, kun pojat on päiväkodissa. Todella, todella epäkohteliasta. Haloo? Moikka. Missä sä oot? Me ollaan täällä Kristan kanssa odotettu jo puoli tuntia. Runkkaamassa. Shhh. Mä tuun ihan just. Hei, ei tarvi mennä yksityiskohtiin. Siis sinne. Mä tuun ihan just sinne. Moikka. Moikka. Mietitsä koskaan, että miten me kolme voidaan? Joo, hyvin usein. Hei, Mulkku. Sano sille sun kaverille, että lopettaa mun siskon kiusaamisen, tai mä vedän sen jätkän keuhkot peräkautta ulos, marinoin sian kusella ja syötän sulle. Anteeksi. Kuulit oikein. Sun pitäisi aloittaa matkablogi. Ne on tosi suosittuja. En mä usko, että meihin näpertää minkään kuvien kanssa. Mä haluaisin vaan nauttia Johanneksesta ja matkasta. Tiedätkö jo, mitä sä haluat tehdä, kun te tuutte takas? Kyllähän mä tietenkin oman perheen haluaisin. Joo, no voi kulta, sä oot niin ansainnut sen. Ja tämän matkan ja kaiken ihanan. Voi vittu, miten söpö. Hei, mitä sä siellä murjotat? Mä en oo parempaakaan tekemistä. Palaaks? Maistuuks? Jartsa, miten sä nyt hommaat? Mun duunipaikka myytiin Kusipäälle. Mitäpä luulet? No, ehkä tää on alku jollekin uudelle ja innostavalle. Työttömyyshän on ihan helvetin innostavaa.